tähän webinaarin alkuun mun on heti pyydettävä anteeksi sitä, jos mulla on ääni poikkeuksellisen painoksissa. Tai se, että mä rupeen köhisemään ja puhisemään ja röhisemään kesken kaiken. Nimittäin tämä aihealue huomioiden, niin nyt menee enemmän kuin nappiin. Mun nimittäin pölyt tekee tällä hetkellä todella paljon kiusaa. Jonkun aikaa kun puhuu, niin sitten sen jälkeen menee keuhkoputket tukkoon ja just alkaa tämä kröhinä. Mutta ei siitä sen enempää. Mennään aiheeseen, koirien allergioihin. Mä miettisin pitkän tovin, että noinkohan mä uskallan ottaa näin niin kuin eräältä tapaa ylätason käsitteen työn alle. Nimittäin allergia on aivan liian laaja käsite. Allergiaksi niputetaan tällä hetkellä ihan kaikki oireet ja ongelmat, mitkä liittyy koirien ruokaa ja ruokintaa ravitsemukseen, kuin myös ihoon, turkkiin, tassuihin, hiivat, kutinat, rapsuttelut. Aina kun ei löydetä mitään selvää syytä, niin siihen lyödään ottaa leima allergia. Ja tämä on hiukan hankala systeemi siinä suhteessa, kun allergisia ei kuitenkaan ole kauhean paljon. Riippuen vähän mitä tilastoa me katsotaan, mitä rotuja otetaan mukaan, missä päin maailmaa liikutaan, niin allergikkojen määrä on 3-15% koirakannasta. Ja toi 15% tulee siinä vaiheessa, kun ollaan Länsi-Euroopassa, otetaan mukaan hiukan ylipainoiset määrätyt seurakoirastatuksella olevat turkkirodut, mitkä on arkoja herkkiä suurin piirtein kaikilla mukaan lukien elämä. Kuulostaa hiukan pahalta, mutta osa rodusta nyt on vaan kohtuullisesti umpikuja siinä suhteessa. Mutta jos tätä tilastoa eräällä tapaa tasapainotetaan, otetaan sinne mukaan, tai jätetään toi kaikista pahin pikkunen vähemmistö pois, mikä nostaisi prosenttia ylöspäin, ja keskitytään koiria rotuihin, mitä kaikista eniten on, niin ruvetaan olemaan siellä 3% paikkeilla. Saattaa olla, että se on nousussa hiukan, saattaa olla, että ei ole. Sitä on täysin mahdoton arvioida. Allergioihin, kuten sanottu, niin niputetaan paljon sellaisia, mitkä on enemmänkin elintaso-ongelmia kuin varsinaista allergiaa. Mä ymmärrän sen ihan täysin, että jos sulla on käsiskoira, minkä korvat on täynnä hiivaa, mikä raapia raaputtaa itsesi verille, tai mikä ruoka ei pysy sisällä, niin sua ei pätkääkään voisi vähempää kiinnostaa kuin se, että maailman kiljardikoira on terveitä. Sun koira se ei ole. Ja se on asia, minkä sä pyrit ratkaisemaan, mä tiedän tämän. Mutta se, mitä mä yritän tässä nyt hiukan tolkuttaa, niin on se, että allergia ei saa olla ensimmäinen diagnoosi. Allergia täytyy olla viimeinen diagnoosi. Ihan vaan sen takia, että allergioita on niin vähän. Tällä on se merkitys, että jos hyväksytään allergia, niin silloin me karsitaan välittömästi melkoinen määrä vaihtoehtoja, hoitoja pois. Ei vaihtoehtohoitoja, vaan vaihtoehtoja ja hoitoja. Joka tapauksessa. Siinä silloin estetään työkalut. Jos päätetään saman tien, että kana on allerginen, tai siis koiran kanalle allerginen, kana on allergeeni, niin silloin me välittömästi suljetaan pois kaikki mahdolliset ruuat, missä on proikkua joukossa. Koska allergias ei ole muuta vaihtoehtoa kuin välttää sitä allergeenia. Allergiasta ei voida parantua. Allergia on elinikäinen sairaus. Se kynnys, kuin helposti reagoidaan, niin se voi muuttua kyllä. Tänään saattaa olla huonompi päivä ja katsotaankin jotain päin, niin välittömästi nahkakukkii ja vuoden kuluttua voidaan popsia jonkun verrankin normaali ruoan mukana, eikä tuo oireita. Mutta lähtökohta on aina allergiassa se, että allergeenia vältetään. Ja jos allergia hyväksytään heti diagnoosiksi, niin karsitaan työkaluja. Parhaimmassa tapauksessa pyritään ratkaisemaan sitä asiaa väärin, kun ongelma onkin ihan jossain muualla. Koirien allergia vaikeuttaa sitten vielä sekin, että suurin osa on atopia. Ihmisillä on, no otetaan atopiaan molemmat, sen molemmat käytetyt merkitykset mukaan. Nimittäin ihmiset välillä kutsuu väärin oireita atopiaksi. Eli ollaan taas mukaan tässä, että allergiaan niputetaan asioita, mitkä ei ole allergiaa. Ihmiset on tottunut siihen ajatteluun, että atopia tarkoittaa kuivaa hilseilevää ihoa. Silloin kun tarvitaan nyrkillinen rasvaa, voita ruokaa ja litra kosteuttavaa rasvaa ihoon, ettei kaikki kesi irti. Koirilla atopia oireilee, allergiat oireilee useimmiten iholla.
mutta atopia on aina pölyallergia. Se on hengitystiepohjainen allergia. Sillä ei ole mitään tekemistä ruoan kanssa. Ja tämä tuo siihen sen oman pienen mukava oli vähän surkealla äänen sävyllä sanottuna sen vaikeuden siihen mukaan. Nimittäin pölyä on vähän vaikeet välttää. Varsinkin jos se on vaikka koivu, niin silloin ollaan ihmeissään. 9 tapausta 10 koirien allergiasta on atopiaa, eli hengitystiepohjaista allergiaa. Ja siitä 10. koirasta löytyy sitten aito ruoka-aineallergia. Ja se, että menisi vielä hankalammaksi, niin useimmilla atopikoilla on mukana myös herkkyyttä ruokaan tai ruoka-aineallergia. Mutta se, että koiralla olisi puhdas pelkkä ruoka-aineallergia, on vielä huomattavasti harvinaisempaa kuin mitä se 3% kannasta olisi. Vaan kysymys on usein ihan jostain muusta ruoan sopimattomuudesta, koiran ruoansulatuskyvystä ja niin poispäin. Eli vielä se, että ei saa hyväksyä heti allergiadiagnoosia, niin silloin kun puhutaan pelkistä, lainausmerkeissä pelkistä, koska eihän se, siis oireenahan se on huomattava hankala, mutta ruoansulatusoireista, ja sanotaan, että nyt meillä on vehnäallergia, niin se on sitten vielä harvinaisempaa kuin pölyallergiat. Hatusta heittäen niissä tapauksissa, mitä mulle tulee ruokintasuunnitteluun, ruokinnan miettimiseen, ruvetaan pistämään sapuskaa kuntoon, että saataisiin koira kuntoon, niin itse asiassa, olenkohan mä 3 tai 4, siis kymmenistä, jollei sadoista koiristani törmännyt, mikä on ollut aidosti allerginen. Koirien allergian mittaaminen on tietysti ihan jumalattoman hankala. Aikaisesti diagnosoinnissa käytetään veritestiä. Ja se veritesti on ihan yhtä tyhjän kanssa. Ei sillä tee yhtään mitään. Ihmispuoli naureskelee, että se olisi ihan kiva, kun saataisiin verikokeesta määritelty allergeenit. Sitä ei vaan ihmiselle pystytä tekemään, eikä se pystytä tekemään koirillakaan. Ainoa, missä se on jonkun verran luotettava, niin on nimenomaan pölyt. Mutta sielläkin on väärin positiivisia sen verran mukana, että ei siitä ole siihenkään oikein paljon iloa. Lähtökohdaksi se kelpaa. Mutta ruoka-aineallergioiden diagnosoinnissa on aivan täysin totaalisen turha. Elimistössä on 3 puolustusmuuria. Iho, keuhkot ja suolisto. Kaikki on muureja ulkomaailmaa vastaan. Ja aina kun joku pääsee jonkun tämän 3 muurin läpitte, ja se aiheuttaa jotain. Joko se aiheuttaa sairastumisen tai se aiheuttaa allergian. Pesuaineet esimerkiksi ihon kautta voi aiheuttaa allergian. Pölyt hengitysteitse keuhkon kautta kroppaan sisälle aiheuttaa allergian. Tai sitten ruoan joku proteiini, mikä pääsee suoliston läpi kroppaan, aiheuttaa allergian. Ja ruoka-ainepuolessa, jos nyt puhutaan tai pysytään edelleen tämän verikokeen kyllä sitä saa sanoa idioottimaisuudeksi, niin on se, että tarvitaan ensimmäiseksi altistuminen, herkistyminen. Eli koiran on täytynyt syödä sitä ruokaa ennen. Jonkun proteiinin on täytynyt päästä siitä ruoasta koiran kroppaan, ja elimistön immuniteetin on täytynyt hyökätä sitä vastaan ja tunnistaa se tosi väärin, mutta tunnistaa kuitenkin, ja sen jälkeen laittaa omaa muistiin, että heti kun me seuraavan kerran tavataan tämä, niin me tehdään suoraan näin. Verikokeissa tuloksissa tavataan suunnattoman useasti se, että koira on allerginen jollekin pahuksen mammutille tai sinivalalle tai saimaan norpalle, liito-oravalle. Ylipäätään sellaisille, mitä se ei ole voinut koskaan saada. Ja siinä vaiheessa, mikäli koira ei ole koskaan voinut syödä määrättyä ruokaa, niin se ei ole voinut allergisoitua sille, sillä ei voi olla allergiaa. Ja siinä vaiheessa, kun siitä listasta löytyy yksikin ilmiselvästi väärä kohta, niin se koko testi menettää merkityksessä, koska silloin se muuttuu ihan puhtaaksi arpapeliksi. Se testi antaa liikaa vääriä positiivisia, että sieltä kyettäisiin löytämään ne oikeat positiiviset. Tokihan me voidaan harrastaa valikoivaa havainnointia ja pistää silmä kiinni ja tökätä johonkin ja päättää, että toi on se allergeeni. Tai lukea sitä listaa läpi ja päättää, että toi tuntuu kivalta, kyllä munkin koira on vehnäallergikko, ja ottaa sen sieltä. Pölypunkkiallergia on yksi seuraus siitä. Ei se kerro allergia, se kertoo siitä, että kropassa on allerginen reaktio, mikä on suoraan reaktio pöly- tai varastopunkkiin. Ihan samalla tapaa,
jos meillä on ihmisellä syyhypunkki tai koiralla on kapi, niin se on allerginen reaktio, mutta koira ei ole allerginen sille kapille. Hyttynen pistää meitä, se paukama on allerginen reaktio, mutta ei me silti olla allergisia sille hyttyselle. Pölypunkin suhteen on aivan sama juttu. Se käynnistää allergisen reaktion, mikä on terve reaktio, mutta ei silti olla allergisia sille. Ylipäätään se, että kuivamuonissa tai meidän kuivatuotteissa olisi ylipäätään varastopunkkiin, niin on hyvin lähellä nollaa. On se mahdollista tietty, mutta elinolosuhteet ei vaan ole sellaiset, että se kykenisi elämään. Sama juttu pölypunkin kanssa. Useimmissa suomalaisissa huusholleissa pölypunkki on kuollut sukupuuttoon. Sen takia Suomen maassakin on väärin hoidettu tuhoton määrä koiria, milloin tehty eläinlääkärin puolelta varastopunkki diagnoosi, allergiadiagnoosi. Ja sen jälkeen on pakasteltu kuivamuonaa pakastimessa ja ostettu hypoallergiaruokaa, mitkä on tehty aivan samanlaisilla linjoilla kuin mitä se tavallinenkin ruoka tehdään. On muutettu ruokaa ja saatu mahdollisesti koiran oireet pois. Ei sillä ole mitään tekemistä sen varastopunkin kanssa. Joten jos teillä eläinlääkäri silmät kirkkaana suoraan silmiin killittäen sanoo, että tämä ripulointi, raapiminen ja hiiva johtuu varastopunkista. Kiittäkää, maksakaa lasku ja poistukaa paikalta. Ja ihan turha ruvetaan reklamoimaan siinä, että oho, nyt tuli muuten ihan persediagnoosi, anteeksi kielenkäyttöni, mutta se on. Älkää maksako sille eläinlääkärille sen enempää, se ei osaa ammattia. Tämä on sinänsä, mä en tykkää potkia eläinlääkäriä päähän. Mä tunnen hirvittävän paljon ihan jumalattoman hyviä eläinlääkäriä, mitkä on pelastanut koiriin, mitkä joku muu olisi laittanut monttuun. Mutta kylmä tosiasia on kuitenkin se, että kun eläinlääkärin valmistuu jonkun vuoden kuluttua eläinlääketieteellisestä, niin se on kokematon yleislääkäri, joka sen jälkeen pamotetaan saman tien erikoislääkärin hommiin. Ihmispuolella ne on sitten niitä lääkäreitä, mitkä TK:ssa kirjoittaa sairaslomia ja sanoo, että ei flunssaan tarvita antibiootteja. Ja jos niille tulee joku iho-ongelmainen tai eturauhasongelmainen tai mikä tahansa ongelmainen, niin ne kirjoittaa lähetteen erikoislääkärille. Koirapuolella tämä sama lainausmerkeissä niin sanotusti terveyskeskuslääkäri rupeaa leikkimään erikoislääkäri. Koska koirapuolelta erikoistuneet on niin vähän ja nekin, ketkä erikoistuneet, on pääosin ortopedeja. Tuo ihan selvän puutteen ja ongelman koirien hoitoon. Mutta se on se suurin syy, minkä takia näitä älyttömiä diagnooseja tulee koirapuolella niin paljon. Joten unohtakaa ihan totaalisesti se veritesti. Koiran allergia aiheuttaa useimmatkin eri asiat. Itse varsinainen allergia, eli tämä laatikko, on se, mikä vastaa siitä, että vasta-ainemäärät lähtee nousemaan kropassa. Ja nämä on ne eräällä tapaa hankalimmat ja helpoimmat. Jos me tästä allergialaatikosta löydetään syypää, niin se koira saadaan kuntoon ihan sille, että vältetään sitä. Jos se on täällä pölypuolella, niin sitten ollaan esteessä. Pölyjen vähentäminen on kohtuullisen vaikeaa. Jos se on materiaaliongelma, se on koiran makualusta tai ruokakuppi. No sehän vaihdetaan pois ja sen jälkeen huheja, meillä on yhtäkkiä leuka ja kaula parantunut taas. Proteiinit tarkoittaa ruokavalio. Mennään ne myöhemmin tarkemmin tuossa välillä sitten muuten pois. Ulkoiset syyt, ne on sitten kaikki muut, mitkä ei löydy täältä. Ruoan laatu on yksi suurimpia allergian aiheuttajia. Tämä on itse asiassa yksi ehkä tärkeimpiä. Ja tämä on siitä mukavaa, että tämä on korjattavissa. Ja huheja, me saadaankin se allergia parannettu ja allergia ei parane koskaan. Puutteet aiheuttaa allergistyyppistä oireilua. Ruoka ei ole tasapainoinen. Se kulkee eräällä tapaa käsikädestä ruoan laadun kanssa. Se, mikä monta kertaa unohdetaan liian useasti, mutta milloin on suunnaton merkitys allergistyyppiseen oireiluun, niin on stressin merkitys. Mutta mennään niitäkin vähän myöhemmin läpi. Mutta nämä allergiaoireet, niitähän oli sen kiljuun. Ihon hilseily on yksi, mistä kysellään aika paljon. Se useimmiten ei ole allergista oireilua. Se löytyy tuolta ruoanlaadusta ulkoisista. Kuivaturkki, sama juttu. Saattaa olla myös hormonaalista. Saattaa liittyä ulkoisiin tekijöihin. Sulku alkaa, esimerkiksi huonekosteussulku kiinni. Hiiva on tyypillinen
allergiaoire koirille, kenellä on selvästi allergia. Ja hiiva on se yleisin syy, minkä takia koiran ruokintaa ruvetaan laittamaan. Koiran hiiva lähes aina, silloin kun se on allergiapohjassa, niin oireilee korvissa. Toki se voi oireilla muuallakin, kuten esimerkiksi kyljissä tai varpaiden välissä. Mutta useimmiten niissä on kysymys ruoan laatuongelmasta. Puhtaassa allergiassa useimmiten se iskee nimenomaan korviin. Mutta tämäkin on tietysti hiukan rotukysymys. Luppakorvat on alttiimpia kuin pystykorvat. Ihan vain sen korvan hengittävyyden takia. Närästys on harvoin, jos koskaan, allergiaoire. Se on koiran kropan ongelma, kroppa ei toimi kunnolla, tai se on ruoan laadun ongelma. Ripuli voi olla allergiaoire. Ripuli on toinen kutinan ja hiivan lisäksi koiran allergisista reaktioista. Tämä allergisten reaktioiden puuttuminen johtuu aika pitkään samassa syystä, minkä takia koirilla ei voi olla heinänuhaa. Kropassa on vastinsoluja, mitkä reagoi niin histamiiniin kuin muuhun vasta-ainetuotantoon. Ja jos ne solut puuttuu, niin ei ole mikään, mikä käynnistäisi sen oireen. Täytyy olla se vastinsolu, mikä ottaa sen avaimen ja käynnistää. On niin kuin eräällä tapaa starttimoottori sillä oireiluun. Jos ne puuttuu, niin ei voi tulla oireiluun. Ja tämä on se syy, minkä takia koirille ei ole heinänuhaa. Koirilta puuttuu siihen reagoivat solut nenästä kokonaan. Eli jos koira aivastelee, niin kysymys on ihan vaan pelkästään pölystä, tai silloin heinäjyvän okassa, tai joku muu syy, paha haju. Mutta se ei ole koskaan allergia. Milloinkaan ikinä se ei ole allergia. Se voi olla nenäpunkki, mutta se ei ole allergia. Ja itse asiassa samassa syystä, ihmisillä ruoka-aineallergiat on kohtuullisesti vaarallisia. Jos ihminen syö pähkinä, silloin pähkinäallergia, mikä on siellä pahimmasta päästä, niin se voi olla kanttuva ja kohtuu nopeastikin. Koirilla vastaavaa tilannetta ei ole, että tarvitsisi olla adrenaliinipiikki ja vetää neulaa kylkeen siinä vaiheessa, kun koira hiukan kasaa, vaikka kanaa tai vehnää. Ja se johtuu aika pitkälti tästä solukysymyksestä. Koiralla ei ole mekanismia, joka voisi käynnistää sellaisen anafylaktisen shokin allergian kautta, että koiran henki olisi uhattuna. Se on koirien etu. Luojan kiitos onneksi. Hotspotit on toinen allergiaoire. Useimmiten hotspotti ei ole allergiaa. Se on ihan puhtaasti vain ihotulehdus. Iho on mennyt rikki tai se on päässyt kukkimaan liian uimisen takia. Mutta hotspotti on mahdollinen allergianoire. Kulkee käsi kädessä ihan täysin hiivan kanssa. Kutinat on harvoin, jos koskaan, allergia. Toki kutina voi aiheutua hiivasta. Tai kutina voi aiheuttaa sen hotspotin. Mutta silti kutinat on harvoin, jos koskaan niihin puhtaasti allergisia oireita. Ongelma on vaan siinä, että oireet on hyvin erilaisia. Mutta silti niiden aiheuttaja voi olla ihan sama. Toisella koiralla saattaa siis, leikitään nyt, että kysymys on rasvan puutteesta ruuassa. Eli hylätään saman tien se allergia tässä esimerkissäkin. Toisella koiralla se saattaa aiheuttaa ihon hilseilyä, se rasvan puute. Toisella koiralla se voi aiheuttaa hiivaa, lähinnä ei niinkään rasvan puutteen takia, vaan se, että mitä muuta on tilalla silloin, kun siitä ruoasta otetaan se rasva pois. Mutta se kulkee se rasvan kanssa käsi kädessä. Kutina johtuu hyvin äkkiäkin rasvan puutteesta. Eli oireet on, no närästys, no voi sekin olla rasvan puutteessa, se useimmiten johtuu, saattaa johtua nimenomaan rasvasta närästys. Mutta pointti on kuitenkin se, että sama syy aiheuttaa hirvittävän erilaisen rotlan erilaisia oireita. Silti niiden selvittämisessä täytyy tehdä aina sama työ. Ja se sama työ pohjaa kohtuullisen pitkälle eliminaatioajattelulle. Ei ihan sille eliminaatioajattelulle, mitä teillä todennäköisesti eläinlääkäri tarjoaa. Mutta idea on kuitenkin ihan sama. Eli ruvetaan karsimaan sieltä pois niitä potentiaalisia aiheuttajia. Ja sen jälkeen lähdetään rakentamaan sitä systeemiä ulospäin. Ja jotta toi työ helpottuisi, niin täytyy vähän miettiä, että mitä tapahtuu, mistä tapahtuu ja minkä takia tapahtuu. Mut mennään tuossa seuraavalla pätkällä läpitte allergian varsinaiset aiheuttajat. Ja samaten sitten, että mitä stressi, ruoan puutteet, ruoanlaatu ja ulkoiset tekijät aiheuttaa itse allergiaoireille. Ja sitten viimeisessä osiossa mennään sitten tänne hoitopuolelle.